Noin, se on sitten terveppä tuloa taas tänne Mad Dog Markkasen Lännen elokuvien esittelykanavalle tänne DVD-saluunaan ja YouTuben viimeiselle rajaseudulle. Kanavalle, jossa ei turhia hienostella ja valomerkkikin on yhtä turha kuin tämän leffan olemassaolo. Alright, tervetuloa. Ja nyt ollaan osassa 89 ja elokuvassa tällä kertaa nimeltään Hawkins Breed ja sama suomeksi. Ja tämä elokuva on vuodelta 1987 ja tämän on ohjannut Charles B. Pierce. Ja pääosista löytyy Peter Fonda, Jack Elam, Serene Hedin ja Chuck Pierce Jr. Ja musiikin elokuvan on säveltänyt Guido ja Maurizio De Angelis. Ja pituutta löytyy minuuttia vajaa 1,5 tuntia ja ikäraja on 15. Noniin, morjens ja moskis taas kaikille katsojille. Ja tänään ajattelinkin heittää vaihtelun vuoksi yhden westernileffojen kuuluisista pohjanoteerauksista ja varoitukseksi kaikille. Että tälleen. Tämä leffa on siis todellakin täyttä tyrkyä alusta loppuun, että sellainen tapaus olisi tänään tutkittavana, että leffan nimi on siis Hawkins Breed. Pistäkää se mieleen ja välttäkää kuin ruttoa, kotimaista byrokratiaa ja karvaista tyttöystävää. Näin on, mutta tämmöinen varoituksen tapaus tänään esittelyssä. Ja tämän loistavan elokuvan ohjasi siis Charles B. Pierce, amerikkalainen elokuvaohjaaja ja elokuvien monitoimimies. Häntä kutsutaan myös yhdeksi modernien indie-leffojen pioneereista. Ja hänen uraltaan löytyy loistavia halpiskauhupätkiä, joista meikäläisen ikisuosikki on aina yhtä loistava The Town That Dreaded Sundown vuodelta 76. Että siinä on sitä Jason Voorheesia aikakaudelta ennen Friday 13-sarjaa. Kannattaa katsoa tommonen pätkä. Todellinen kulttikauhuklassikko tämä äsken mainitsemani ja tietenkin sellainen kuin The Evictors on ihan myös hyvä leffa kans häneltä. Mutta loistava ohjaaja anyway kaikkinensa näissä halpisleffoissa just tää Charles B. Pierce, että ei ukossa mitään vikaa ole, vaikka tää leffa nyt mikään hävi olekaan, mutta restikset vain tälle ukolle, että hän kuoli tässä muutama vuosi sitten, eli vuonna 2010, 71-vuotiaana. Ja sellainen riviä myös, että hän toimi myös lavasteukkona Clintin western-leffassa The Outlaw Josie Wales. Mutta semmoinen Pierce tää. Ja Peter Fonda näyttelee tätä Hawkeniksi kutsuttua miestä, karskia ja hyvin neitimäisestikin välillä pukeutuvaa kulkuria, joka vaeltelee pitkin ja poikin 1840-luvun Tennesseeissä siellä. Että sellaista haahuulua, että harrastaa tämä Hawkeni tässä. Ja Peter Fonda on tietenkin legendaarinen näyttelijä legendaarisesta vuoden 69 prätkäklassikosta Easy Riderista. Kaikki varmaan nähnyt ja jossain, niin menkää kattoo. Mutta miksi hän tämän paskarooli otti itselleen, sitä en todellakaan tiedä. Ihan käsittämätöntä. Että tällä hetkellä tämä New Yorkista kotoisin oleva ikihymyilevä 60-luvun ikoni on 75-vuotias, ainakin nyt vuonna 2015 tässä. Hän asustelee Montanassa ja leffoja pukkaa vielä ulos tasaiseen tahtiin, ja hyvä homma niin. Tämä Fonda on kyllä loistu tyyppi, mutta mitä se tekee tässä leffassa, että ei pääse yhtään edukseen. Joo, en tiedä kyllä näin, mutta Peter Fonda on kyllä loistava näyttelijä muuten niin kuin siis. Ja legendaarisen joka paikan western-ukko Jack Elam nähdään myös tässä leffassa Taketin roolissa. Ja toinen mysteeri, että minkä takia tämä toinen legenda löytyy tästä paskaleffasta, en todellakaan ymmärrä. Et Jack Elam on yksi mun ikisuosikeista, mutta miksi tässä leffassa? Ei mene jakeluun toi. Mutta meritiksi voi sanoa sen ainakin, että Jack Elam löytyy yhdestä maailman parhaista länkkäreistä, eli huuliharppukostajasta, ja nyt myös yhdestä paskimmasta länkkäreistä, eli tästä. Eli Jack Elam on käynyt hyvin koko western-leffojen spektrin läpi. Näin voi ainakin sanoa. Että restikset vain tälle legendalle, ja jos joku ei häntä muista, niin Jack Elam, niin se on se pelottava mulkosilmeinen tyyppi. No. Ja musiikin leffaan on vääntänyt veljekset Guido ja Maurizio De Angelis, ja homma on just siinä, että sopiiks tähän, mutta mä yritän olla positiivinen kaikesta huolimatta, että joten ehkä se sopii. Sovitaan niin. Ja bonuksia ei DVD:ltä löydy. Hyvänen aika, eikä tarttiskaan löytyä vielä tämmöisestä paskasta mitään bonuksia. Että ei löydy bonuksia eikä tarvitse. Mutta hei, mennään tuonne esittelykuvaukseen sitten. Ja sitten esittelykuvaus. Ja spoilereita on tulossa, joten teitä on nyt siis virallisesti varoitettu. Alright, eli elokuva kertoo järkyttävän ja inhorealistisen tarinan kulkurista nimeltään Hawken, joka vaeltelee päämäärättömästi pitkin 1840-luvun Tennesseeitä, ja lopulta hän bongaa siellä reissullaan naisen kylpemästä, jota tietenkin herrasmiesmäisesti pitää jäädä puskiin tirkistelemään. No niin, totta kai. Ja hän on intiaaninen nainen nimeltään Spirit, jossa kyllä silmät lepää, vaikkei mitä se leffassa muuten mikään muu toimiskaan, eikä hermot lepoa saiskaan, mutta kyllä toi Spiritti, se on ihan nätti tyttö.
Ja vanhaa kaveria tietenkin mettässä moikataan, kun samoissa mettissä siellä pyöritään. Ja myöhemmin toi Hawken tapaa sitten sattumalta tämän Spiritin uudestaankin, kun hän hoitelee asioitaan turkiskaupassa, jonka omistaa Tacket, jota näyttelee Jack Elam, jolle tämä intiaaninainen on siis myyty. Eli tämä Jack Elam on tässä kyllä sellainen vanha permomies. Ei voi muuta sanoa. Mutta ei se Spirit sen vanhan hikisen ukon kanssa jaksa siellä kauaa hengalla, joten hän lähteekin pakoon Hawkenin kanssa. Ja Tacket tietenkin lähtee perään ja hankkii vielä tappajia vaimovarkaan tappamisen varmistamiseksi siinä. Mutta kyllä niin kaikkea sekopäistä ja täysin järjetöntäkin tapahtuu tässä leffassa, että kyllä niin typerä leffa kuin olla voi. Että ei ole mitään järkeä tässä leffassa eikä juontakaan. Nousi ihan niskakarvat pystyyn, kun rupesi muistelemaan tätä leffaa tässä samalla, kun esittelin tässä näin. Karmea leffa. No, mutta mennäänpäs tuonne trivia-puoleen sitten. No niin, ja seuraavaksi sitten trivia-puoleen. Oh my god. Eli elokuva on kuvattu kokonaisuudessaan Tennesseessä, Amerikassa. Eli sieltä samasta osavaltiosta, mistä legendaarinen Jack Daniels -viskikin muuten tulee. Ja sitä kuule sopiikin maistella tämän leffan aikana, jos meinaa jaksaa kokonaan tämän persleffan kattoa niin kuin ilman järkensä menettämistä. Että kannattaa varautua Jack Daniels-pullon kanssa, jos tätä leffaa meinaa kattoa enempää. Ja tämä elokuva on saanut IMDb:ssä kunnioitettavat 2.0 pistettä 10 asteikolla, että repikää siitä. Hieno saavutus sekin. Ja elokuvan käsikirjoitti myös elokuvan ohjaaja, eli Charles B. Pierce itse. Ja elokuvan tunnusmusiikissa laulaa joku Never Heard-laulaja nimeltään Matt DiNapoli. Ai niin, se, joo. Okei, no niin, se siitä triviasta sitten. Ja käydäänpä seuraavaksi katsoa tämä traileri tästä legendaarisesta kulttiteoksesta, ja tullaan sitten sen jälkeen tänne takahuoneeseen vielä muistelemaan sitä vähän aikaa ja märehtimään hetkeksi sitten, mutta käydään katsoa nyt tämä traileri tästä, että näette sitten mikä on meininki tässä, ja suosittelen ottamaan pienet huikat vaikka tässä kohtaa. No niin, se on morjens nyt, ja hämmöysi. Them Shawnee Indians heading this way. He might not want to part with that horse. I tell him. I
tell him my ma's real sick down in Nashville, and I just got to see her. You never had a mother. Well, I tell him something. If he don't want to part with that horse, then I reckon I'll just have to take it now, won't I? Hey, Dale! Dale Klein! Hey, Dale Klein! This here's Crawley Frank and Luke Whitehead. You know us. We by here last spring. What can I do for you? We'd like to come up and see ye. Well, come on up. Your hat off, show some manners. What can I do for you? We could cheer you some grub. Yeah, looks like it. Well, come on in. I got some stew on. Well, that sounds good. Oh, it does. Go get the horse. Huh? You go get the horse. Go on. No niin, eli tervetuloa takaisin sieltä unohtumattomasta trailerimaailmasta taas tänne DVD-salunan Jack Danielsiltäkin tuoksuvaan takahuoneistoon. Mutta sellaista meillä oli siis tässä elokuvassa, että eiköhän tuosta saanut taas vähän käsitystä tästäkin leffasta ja niin edespäin. Eli todellakin tätä leffaa kannattaa välttää, ellei sitten harrasta jonkin sortin masokismia. Ja onhan tässä leffassa myös ainakin yksi hyvä puoli, ja se on se, että se loppuu jossain vaiheessa. Muuta en nyt oikein äkkiä tässä kyllä keksikään. Eli yksi maailman paskimmista lännen elokuvista on nyt kyllä tässä, enkä mitään muuta sanottavaa enää tässä keksi, joten yritän vain unohtaa tämän parhaani mukaan. Näin, no. Ei muuta sanottavaa tästä, juu. Eli kattokee, ja tervetuloa taas takaisin tänne suomenkielisten lännen elokuva esittelyiden luvattuun kanavaan, eli YouTube-kanavalle nimeltään DVD Saluuna. Ja meikään sitten Mad Dog Markkanen, ja nyt mä kyllä lähden vetämään pään täyteen mehukattia, että voisin ehkä vielä mahdollisesti unohtaa tämän järkyttävän tekeleen mielestäni. Pakko se on vaan nyt tehdä näin, ei voi mitään. Kuten John Wayne asian ilmaisi, mänskän pitää tehdä, mitä mänskän pitää tehdä. Näin on. Se on morjens ja moskis nyt, niin ja kippis. Morjens.